Tömähti uusi jytky. Hyvät hyvät ystävät, jytkytetään! Tämä on sitten jytkytystä tästä eteenpäin. No niin. Perussuomalaiset, ehdokkaat, jäsenet, äänestäjät. Äänen voima on valtava. Yksi kerrallaan äänet kerätään ja jokainen lasketaan. Ja vaalit käydään loppuun asti. Ja me todella kävimme loppuun asti. Ravitermein sanottuna jääradoissa on kiva ajaa. Iltaraveissa on vielä kivempi ajaa. Mutta kuninkuusraveissa on kaikista kivointa ajaa!